Täytyy tulla oikein kattoon, että jos täällä on tää sade loppunut ja luin tuosta paikallisesta web-saitista just, että täällä on tullut 70 milliä vettä. Ja lisää on koko loppuviikko tiedossa. Mut suurin osa on pitänyt tulla tänään ja niin kuin sitten tänä yönä ja huomenna aamulla. Just tällä hetkellä ei täällä sada ja näyttää, että noin mun housutkin on tuossa vielä märkiä, no olkoon siinä. Joo, tämmöstä. Pimeetä ja ei täällä oikein kylmä ole. Se lämpö ei ole yölläkään, se on vieläkin tuossa samassa 11 asteessa. Se ei ole mennyt kovin kylmäksi. Rupesin tässä sitten vielä tänä iltana, kellokin on jo nyt se tulee, se on vähän yli 11. Tai suunnilleen 11, pari minuuttia yli, niin rupesin kuoriin näitä perunoita tässä. Mulla oli ton verran perunoita jäljellä, enempää ei ole. Ja mun piti ensin tehdä tuolla slow cookerilla tämmöisellä. Mä vähän pesin sitä, kun sitä ei ole pitkä aikaa käytetty, niin piti tehdä tuossa niin kuin Karjalan paisti, mutta sitten mulla ei ole tän enempi tätä lihaa, niin mä ajattelin, että miksei noita perunat heittää sinne sit samaan aikaan sekaan, niin siitä saa sit koko ruoan. Tehdään se niin kuin se on ennenkin tehty, melkein samaa se on, paitsi että siellä on perunat mukana ja lihaliemikuutioita täytyy heittää sinne mukaan. Mutta nämä on tosiaan, mä kuorin ja palottelin nämä nyt illalla tässä ennen kuin menee nukkumaan. Ja joku tuossa luin netistä, että jos nämä voi kuoria edellisenä päivänä, niin siellä oli, sanottiin, että ne voi kuoria, jos ne pitää pistää vaan sitten kokonaan veteen ja veden alle ja jääkaappiin. Niin kauan kuin ne kuulemma ne menee ruskeaksi siinä, että jos ne saa ilmaa. Nyt kun ne heittää tuonne veteen ja sitten huuhtelee ja jättää ne hyvin sinne veteen, niin pistää jääkaappiin, eiköhän se tuossa aamuun mene. Joskus kuuden aikaa sitten aamulla pistetään se tuohon. Paistetaan äkkiä, ruskistetaan nuo lihat tuossa ja pistetään ne slow cookeriin. Sitten siinä onkin iltapäivällä, se itsestään sitten tekee sen ja siinä on sitten ruoka valmis. Niin siinä on sitten ruoka, mutta mä en viitti noita aamulla tosiaan, kun tää on suurin työ on kuoria noin perunat. Niin siinä olisi vähän enempi saanut olla, mutta kun ei ole, mä olin heittänyt sen toisen pussin pois, mä luulen, että se oli vanha. Joo, mä heitän ne tuohon veteen ja ties saaks mä niitä tästä kaadettua, mutta miksei ne mene sinne. No kyllä sinne aika hyvin tulee, toi slow cookeri ei ole lähelläkään niin iso kuin toi mun kattila on. Tää ei, olisiko tää, mä en tiedä kuinka monta litraa, tää on 3,5 litraa tai jotain, ei tää kovin iso. Mutta eiköhän se tossa on tommonen, noin paljon tätä lihaa ja kyllä noin perunat riittää, ne on pakko riittää. Joo, mä huuhtelen nyt ton veden tossa muutaman kerran, että se tulee sinne kirkas ja jätän ne tonne hyvin veden alle jääkaappiin, niin ne pitäisi olla aamulla ihan samannäköisiä. Jatketaan sitä aamulla ja katsotaan, että mitä siitä tulee, kun pistetään toi päälle tossa.